ulos. Ulos, ulos. Shush, shush. Ulos. Sinne ulos. Ulos. Sinne. Ei sinne. Sinne, sinne, sinne. Ei sinne. Ei sinne. Alisa, älä siemen lähelle. Oi hitku. No nyt. No nyt. Ei oo mitään. Ei sinne. Anna se mennä nyt sinne. Nyt se jää kiinni. Niin jää, hei. Menkääs tonne tytöt, tonne noin. Pois syrjää sinne oikealle. Ette tuu eteen nytte. Nyt se tulee pihalle. Ihanaa. Olisipa mielikuvannut.